Moikka! Tulin jakaa teille mun vuoden 2016 meikkisuosikit ja tässä on myös mukana pari sivellintä. Edetään siinä järjestyksessä, missä mä tekisin mun meikin, eli aloitetaan primereista. Ja mä oon alkanut käyttää primereita varmaan vuosi sitten vasta niinku kunnolla, että mä en oo aikaisemmin oikein uskonut niiden toimivuuteen, mutta mä oon tykännyt tosi paljon tästä Nivea Menin Aftershave Balmista, koska tää pitää meikin tosi hyvin paikallaan. Ja seuraavana mulla on tällainen ehkä enemmänkin kesälle tarkoitettu tällainen Bare Mineralsin Complexion Rescue. Tää on sävyssä 05 ja tää on siis, tässä lukee, että tää on niinku sävyttävää, kosteuttavaa niinku geeli, tällainen voide. Ja mä ostin tän silloin Jenkeistä. Ja tässä on SPF 30, eli tosi hyvä kesällä, kun tarvii aurinkosuojaa, mutta haluaa ehkä kumminkin pitää jotain meikkiä. Seuraavana vuorossa meikkivoide, ja mulla on Make Up For Everin Ultra HD meikkivoide sävyssä Y355, ja tää on ostettu I Love Me-messuilta, ja näitä saa ihan, oisko niillä nykyään Annankadulla se niitten liike, että sieltä voi ostaa tää joku 40 vähän yli. Ja tää on kyllä tosi hyvä, mutta tää on viime vuoden suosikki, mulla on tullut jo tämän vuoden uusi meikkivoidesuosikki, jonka mä voin kertoa teille vähän myöhemmin sitten. Sitten vuorossa peitevoide, eli tää on ihan Sittarista Anttila, Anttila on Sittarista kaikista tällaisista peruskaupoista, eli siis Maybellinen tää Fit Me Concealeri. Tää on siis mun mielestä parempi kuin joku MACin Pro Longwear Concealer tai se Urban Decayn Weightless Concealer. Ja tää on 7 euroa. Sävyssä 15, what? Tää on sävyssä 10. Tää on sävyssä 10, ei 15. Siis ei tee silmänalaisia sellaiseksi kuivaksi, vaan peittää just sopivasti ja jättää ihon kumminkin silleen luonnollisen näköiseksi. Sitten jatketaan puuterin pariin. My Holy Grail, niin kuin mä sanoin teille Make You 3 videolla. Eli Laura Mercierin tai Translucent Powder. Eli ihan väritön irtopuuteri. Tää on niin loistava. Tästä ei tule mitään, jos otat salamalkuvia. Jos vaikka teet miten sä sanoisit suomeksi, jos sä teet baking-tyylillä. Mä en nyt keksi sille, onko sille mitään suomenkielistä sanaa? Ei varmaan, mutta jos sä teet baking-tyylillä nämä sun silmänaluset, niin tästä ei tule mitään niinku flashbackia. Kun taas tosi monesta puuterista, siis Nyksin siitä HD-puuterista, siitä tulee tosi paha flashback, niin tää on ihan mahtava. Mä ostin tän siis Sephorasta ja tää olisi ollut joku 30 ja mun täytyy hamstraa tätä lisää, kun mä menen Lontooseen. Too Facedin Milk Chocolate Soleil. Tää on ihan, kuten huomaatte, oon käyttänyt aika ahkerasti. Tämänkin oon ostanut Sephorasta ja katoin, olisiko tää 25 euroa. Et ei nyt silleen paha hinta, kun ottaa huomioon sen, että mä oon ostanut tän kesäkuussa. Ja tätä on näin paljon jäljellä. Ja mä käytän tätä maybe a little too much ipunaksi pääs. Mä en oikein tykkää niinku pinkihtävistä poskipunista. Mä en koe, että ne sopii mulle. Mut mä tykkään, että kun mä tykkään niinku poskipunan sijasta käyttää enemmänkin aurinkopuuteria, kuten saatte huomata. Niin mä tykkään, että se poskipuna vähän niinku blendautuu siihen aurinkopuuteriin, että se on sellainen niinku sulava niinku kokonaisuus. Eli oon tykästynyt tosi paljon tähän Nyksin Baked Blush sävyssä Solstice 04. Eli tää on tällainen tosi no vois sanoa, että tää menee aurinkopuuterista, mutta tässä on vähän sellaista shimmeria, mutta ei kumminkaan liikaa. No ton mä oon ostanut ihan Sokokselta ja sekin oli joku 7 euroa. Becani ja Jaclyn Hillin tällainen,
oikea nimi on Champagne Collection Face Palette. Eli mä tilasin tän Sephorasta, mutta siis Sephorastahan ei pysty tilaamaan Suomeen, eli mä tilasin tän meille tutuille siellä Amerikassa, jolle me oltiin menossa silloin. Eli kun mä pääsin sinne paikan päälle, niin tää odotti mua jo siellä. Champagne Pop ja Prosecco Pop, Pamplemousse, Amaretto ja Rose Spritz. Voitte varmaan arvata, että mä oon eniten tykännyt tästä keskimmäisestä sävystä, joka on vähän tällainen rusehtava ehkä. Tää on, mä en tiedä saako sitä enää, sanottiin, että tää on limited edition, mutta tätä tuli jossain vaiheessa lisää. Sitten mun ihan finaalissa oleva Maria Badescun Rosewater. Tää on siis, voisin laittaa sitä. Siis tätä voi laittaa kaikkialle. Tää on facial spray. Tätä on niinku laita hiuksiin, naamaan ja iholle. Ihan milloin vaan. Ja siis kuten huomaatte, mä oon käyttänyt tätä tosi paljon. Mä ostin tää silloin Ultasta Amerikasta, mutta tätä saa myös niinku tilattua Suomeen Beauty Baystä. Tää kosteuttaa niin paljon, siis sitä voi laittaa meikin alle, meikin päälle ja iho näyttää heti niinku 1000 kertaa kosteammalta tai kosteutetummalta. Joo, sitä kulmakarvoihin, eli tämän pystytte varmaan arvaakin, että Anastasia Beverly Hillsin Deep Brow Pomade sävyssä taupe ja Anastasian tää, tästä on ihan kuulunut nää, Seiska, tää harja, eli tässä on tää harjasosa, tällä nimellä voi harjata kulmat ja sitten sivellinpää. Siis tää on niin, tää on oikeesti varmaan mun elämäni paras meikkiostos. Siis tää Huda Beautyn Rose Gold Palette, siis niinku oikeesti. Voitteko kattoo? Mä en tiedä, näyttääkö tää nyt ihan tyhmältä. Tää nimi on Huda Beauty Textured Shadows Palette Rose Gold Edition. Eli tässä on ylärivissä. Mä en kyllä tiedä miksi toi on tossa, koska se ei ole, mun mielestä noitten pitäisi vaihtaa paikkaa. Mutta tossa on tällaisia glitter-sävyjä, jossa on oikeesti sellaista kunnon, sellaista niinku, miten mä selittäisin, siis sellaista kunnon glitteriä, että kun sä laitat sen luomelle, niin se on vaan sellainen pikku sellainen shimmeri, vaan se on sellainen boom. Se on ihan mielettömän hyvät nämä mattasävyt, siis täällä pystyy luomaan niin erilaisia silmämeikkejä. Mä tein mun 8 kaverille uutena vuotena tällä silmämeikit ja kaikille tuli ihan erilaiset ja kaikki oli kuitenkin ihan niin kuin omalla tavallaan upeita. Eli tässä on tää sävy Bae, niin kuin suomalaiset sanovat Bae, niin se on ihan loistava silleen niin kuin se niin kuin laittaa pohjustaa toi luomi. Ja sitten on Sandalwood, on tosi hyvä tollanen blendaussävy, mitä sä laitat aluksi, sit sä alat työstää muita sävyjä. Mitäs muuta? Mä tykkään ihan älyttömästi. Mä tein eilen sellaisen silmämeikki, mä kokeilin, että mä käytin Shy, sit mä käytin Maneater ja Coco. Ja sit mä tein niinku cut crease meikin tolla. Sit mä toin glitteri koko luomelle, niin se oli joka ikisen dollarin arvoinen kyllä. On ollut tosi paljon kritiikkiä, että kun tässä ei ole peiliä ja tää on vähän halvaan oloinen tää paketti, mut siis mun mielestä sillä paketilla ei ole hirveästi välitä. Mä en maksa siitä paketista oikeastaan, vaan maksan siitä, mitä täällä paletissa on sisällä. Ja täällä on 18 sävyä. Ja ottaa huomioon, tai siis niinku miettiä, että miten paljon sä pystyt tekemään erilaisia silmämeikkejä, niin mun mielestä 60 ei ole todellakaan paha hinta. Että seuraavaksi vuorossa, eli vuoden huulituotteet, eli aloitetaan vaikka tästä. Eli MACin Honey Love, huulisen tohon noin. Tosi nätti nude, sopii varmaan jokaiselle ihosävylle. Mulla on yksi Colourpopin huulikiilto. Tää on sävyssä My Jam. Ja
Stars. Eli se on tollanen metallinen huulikiilto. Mulla on 2 Kylien tuotetta. Mulla on Malibu Liquid Lipstick ja sit mulla on So Cute huulikiilto. Ja tossa on So Cute. Ja se on tollanen vähän harmaan rusehtava sävy siveltimet. Mä ostin tossa vuoden lopussa vasta pari Morphe-sivellintä. Mut mä otan ne tähän mukaan, koska ne on oikeesti lyönyt mut ihan niinku... They blow my mind, okay? Eli tässä on M527. Saatatte huomata, että mä käytän sitä aurinkopuuterin laittamiseen. Tää on siis Navissin vuohenkarvasta, koska nämä on valkoisia. Ja pesin nää, niin haju ei ollut hirveän hyvä. Mä en tiedä, pesikö mä väärin vai mitä, mut tää pystyy niinku laittaa aurinkopuuterin silleen luonnollisesti, että siitä tulee kumminkin sellainen vähän niinku pikku varjostusefekti. Oh my god, että mikä tää on, koska tää on siis... Mä oon yrittänyt käyttää esim. Real Techniquesin tai... Onkohan muita itse asiassa kokeilla. Mä oon kokeillut käyttää meikkivoidesiveltimiä ja ne on tehnyt mulle... No niinku, jos mä yritän levittää meikkivoidetta, niin siitä on tullut vaan sellaisia viiruja mun iholle. Ja jotkut päästään vielä karvoja, niin sit mulla on vaan naamut aina sellaisia viiruja ja karvoja. Mut tää ei todellakaan tee sitä. Sitten mun Real Techniquesin Blush Brush poskipunasivellin, jota mä käytän nimenomaan poskipunan levittämiseen. Ja mä tykkään, että mä sekoitan poskipunaa ja highlighteria ja mä laitan ne yhdessä. Sitten toinen Real Techniquesin... Miksi näistä kaikista lähtee nyt karvoja? Ei näistä niinku normaalisti, mutta siis niinku nyt näissä kaikissa on karvat ihan pystys. Mut siis Real Techniquesin 309 tää Contour Brush. Ihan super hyvä. Highlighter-sivellin. Tää on A23 ja tää on kyllä ihan super hyvä. Mä jotenkin oletin kumminkin, että tää olisi vähän pehmeämpi. Tää on aika sellainen... Siis mun tulee ekana mieleen, kun mä kosken tähän, että tää on kuiva. Siis nää tuntuu sille tosi kuivilta nää harjasosat tai nää karvat. Mutta tää kyllä niinku levittää sit highlighterin tosi hyvin, että mä en tiedä liittyykö se jotenkin siihen, että sen takia, että ne on sellaiset 3 Morphen luomivärisivellintä. Tässä on M433. Tää on tosi hyvä, niinku, jos haluat just cut creasea tähän, että saa vähän silleen niinku tarkempaa jälkeä. Sitten Morphen M503. Tääkin on ehkä enemmänkin sille, jos haluat koko luomelle levittää jotain. Ja tää on mun kaikkien aikojen lempparein, eli M441. Tää on tällainen, tässä on tosi isot tai tosi pitkät nämä karvat, eli ja tää on siis, olisiko tää just joku blending, nimeltään ihan vaan blending brush. Kun täällä pystyy siis, mä oikeesti kun mä kokeilin näitä, mä olin vaan miten voi olla, että 6 € luomivärisivellin saa näin hyvää jälkeä aikaiseksi. Siis mä olin ihan kun siis, mä suosittelen, että te ostatte ne. Mä oon tilannut mun kaikki nämä Morphe-siveltimet Beauty Bayssä. Siinä taisi kuulkaa olla mun vuoden 2016 suosikkimeikit ja siveltimet. Ja kertokaa ihmeessä, jos teillä on ollut samoja lemppareita. Kertokaa tuohon kommentteihin teidän yksi lempparituote vuodelta 2016. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta ja laittakaa peukut tälle pystyyn ja tilatkaa mun kanava, koska se auttaa mua niin paljon ja tuo sellaista kannustusta tähän YouTubettamiseen, missä mä oon vielä ihan alussa. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte. Moi moi! Siinä mennään siinä edetä. Ja sitten peitevoite. Highlighter harja. No korostusta siis, you know.